tästä. Olenko? Minnekköhän lentääkään se molaanko? Ei ne näe. Ehkä. Tuukka Porkipilta terve. Tänään katsotaan, miten Classiskin Steady Ring Cookie lentää eri heittotyyleillä. Läpsystä vaihtoja Juha tässä jatkaa. Pienen haiserin heitettyäni Cookie puskee todella nätisti eteenpäin ja antaa lopussa lupaamansa kakkosen feini. Tuukan napakka flätti heitto niin jää aavistuksen ensin oikealle, mutta palauttaa kiekon feidinsä avulla takaisin kontrolloidusti. Anheiser heitossani osui aika moni asia kohdilleen ja nähdään Cookien vakaus ja vitosen liito täydessä ominaisuudessaan. Kiekko löytyy lopuksi oikealta 127 metrin päästä. Tuukka laittaa kämmenheiton melko tasaisena liikkeelle ja saa sen hienoisella käännöllä palauttamaan suoraan linjaa yli satasen merkin. No mitäs mieltä sä Juho tästä Steady Ring Cookiesta? No tämähän on aika neutraali kiekko. Lentää suoraan, jos sen haluaa lentää suoraan. Aika mukava oli kädessä. Kyllä, voin yhtyä mielipiteeseen. Sama kämmenheittoihin, todella matala profiili, pyöreä muotoilu, istuu hyvin, kapea kahva. Semmoinen suorahko lento pienellä farmalla feidillä. Ja näitähän löytää meidän verkkokaupasta powergrip.fi osoitteesta tai vaikka sitten myymälöistä. Et tervetuloa käymään. Tervetuloa.